Tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Me ollaan Mamu Vlogs ja tänään me tehdään Tervetuloa ensimmäisen videon pariin. Me ollaan Mamu Vlogs ja tänään me tehdään Hot Chip Challenge. Äijät, millä fiilikseltä menette? Tuutteko te selviä tästä tänään? Tullaan, ei tää mitään. Jännittääks yhtään? Ei. Hyvä juttu. Tää se on siis. Ja Täältä mitä paketissa lukee. Käy ympäri. Selvä. Ei muuta kuin sipsit suuhun, pojat. Haluatko sä maistaa? Voisit kysyä samalla kun tää on sun suussa. Syökää samaan aikaan. Kippis ja kolaus. Kysy Oliverilta vaikka eka. Joo. Ei oo mitään väliä. Okei. N-Y-T nyt. No niin, Oliver. Ottakaa hanskat pois, ettei jää sormiin. No niin, sitä osaa kysyä. Tai venä hetki, Hei, kysy vaan. No niin, Oliver, mikä on ensimmäinen kategoria? Okei, ensimmäinen kysymys. Kuka pelaaja on tehnyt nopeimman hattutempun Valioliigassa? A. Sadio Mane. B. Cristiano Ronaldo. C. Erling Haaland. Väärin. Lukitaanko vastaus? Joo. Se on väärin. Okei. Firat, seuraava. Mikä kategoria? Urheilu. Okei. Mikä joukkue voitti ekana Valioliigan? A. Manchester City. B. Tottenham. C. Manchester United. United. Anna mulle. Vastaus on oikea. Ei muuta avaa. Oota, eikö se oo suussa sit? Anna mennä. 1, 2. Laita se pois. Oliver, mikä on seuraava kategoria? Kuka on ainoa pelaaja historiassa, joka on voittanut 3 joukkueen kanssa Champerin? A. Seedorf. B. Maradona. C. Jamie Vardy. Vastaus on oikein. Mitäs haluat? 2 sekuntia nyt saa avaa. Tää on kiva katsoa, kun muut kärsii. Mun vuoro meni. Joo, mikä kategoria Firat? Okei. Missä maassa järjestettiin ensimmäiset olympialaiset? A. Amerikassa. B. Ranskassa. C. Kreikassa. Ranskassa. Vastaus on väärin. Ei Kreikassa, eiks niin? Miksi sä et sanonut mulle, että... Okei, Oliver. Oliver, mikä kategoria? Historia. Toi on niin huono. Mikä maa käytti ekana käteistä? A. Ranska. B. Kiina. C. Ruotsi. Kiina. Vastaus on oikein. Ei, sulla on 8 sekuntia, syö rauhassa. 8, 2, 3, 4, 5, Firat, mikä kategoria? Mitä oli? Musiikki. Musiikki. Joo. Mikä on kuunnellun biisi Spotifyssa? A. The Weekndin Blinding Lights. B. Draken Hotline Bling. C. Justin Bieberin Baby. Eka. Vastaus on oikein. Ei, mä tiesin. 4 sekuntia. Okei, Oliver, mikä kategoria? Ei, Venä! Mitä? Onko se nyt Mä sanoin tolleen venää. 1, Mä kysyn sit kun sä oot safkanut. 2, 3, Wow. 4. Oliveri vuoro. Urheilu. Okei, urheilu. Kuka suomalainen nyrkkeilijä lopetti uransa ja aloitti taidemaalailun? A. Niklas Räsänen. B. Mira Potkonen. C. Eeva Wallström. Vika. Vastaus on oikein. On mulla aikaa. 1, On mulla aikaa. 2. 2. Meni. Hei! Syö nyt loppuun. Mikä kategoria? Mitä mä en ottanut? Urheilu mä oon ottanut. Puuttuu maantiede. Ota maantietoa. Okei.
Millä maalla on tällä hetkellä isoin väkiluku? A. Kiina, B. Intia, C. Venäjä. Intia. Vastaus on oikein. 6 sekuntia. Odotetaan Kyllä tää on turista. Ai on vai? Kauan tää kestää? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okei, Oliver, mikä kategoria? Maantieteen. Mikä on Meksikon pääkaupunki? A. Cancun, B. Mexico City, C. B. Tiana. Vastaus on oikein. Anna mulla aikaa. 6 sekuntia. Okei, Virat. Mikä kategoria? Hei, mitä sä juot? Hei! Mikä on Kanadan pääkaupunki? A. Toronto, B. Ottawa, C. Vancouver. Sano B ja C uusiksi. B. Ottawa, C. Vancouver. Itsetkö vastauksen? Ei se saa. Veli, ei. Bro, Oliver kuolee, säädi sitä vähän. Mä lukin sen B. Vastaus on oikein, mutta äsken sä joit, niin sä et voi juoda. Okei. Oliver, mikä kategoria? Maantiede. Kuinka monessa päivässä maa kiertää auringon ympäri? A. 50, B. 175, C. 365. Oli eka. 50. 175. Mikä on vastaus? Joo, sit mä lukin sen toka. Ai maa kiertää auringon ympäri 175. Okei, vastaus on väärin. Firat, mikä kategoria? Urheilu. Vastaavaan nopein, että pystyt kärsii. Kenellä on eniten maaleja Bundesliigassa? A. Lewandowski, B. Thomas Müller, C. Gerd Müller. Meillä on Bundesliga, niin. Okei. Saksan liiga, joo. Kyllä. Eli Lewandowski ja... A. Lewandowski, B. Thomas Müller, C. Gerd Müller. Tää on paha. Mä sanon Lewandowski, koska se on ollut aika kauan ja se on pelannut ihan vittu hyvin. Lukitaanko vastaus? Joo, silloin ollut, joo. Ja hyvin veikkaus, mutta se on väärin. Se on C. Gerd Müller. Okei, Oliver, ootko valmis? historia, joo. Kuka oli ensimmäinen henkilö, joka meni kuuhun? A. Queen Elizabeth, B. Elon Musk, C. Neil Armstrong. Ei. Vastaus on oikein. Mut mun puolesta... Anna aikaa syödä. Mun puolesta... Oliko se mikä historia? Kahdeksan. 8. Kysymys. Ota chillis. Viimeinen kysymys. Joo. Mikä kategoria? Mikä otetaan? Kertokaa yleensä. Maantiede. Joo. Mut kaveri, kauan sä syöt toi? Laitetaan olla. Niin. Okei. Jos sä oot ollut maantiedon tunneen herää, sä tiedät tämän. Mikä planeetta on lähinnä maapalloa? A. Venus, B. Kuu, C. Eikö se on Mars? Mars. Lukitaanko vastaus? Joo. Se on Venus. Ai on. Ja kiitoksia. Mä nyt syötän loppuun. Jos on. Meidän seuraavat kilpailijat. Rosu, Pate, Artti. Mä ite joka päivä mä syön näitä, niin ei, lightweight. Ei, kippis. Ei, meni. Okei, no niin oikeesti kunnon. Bro, me ollaan miehiä. Te näette nyt lähti itkeet. Ota tää hanska pois.
Kuka on maailman toiseksi eniten tienaava urheilija Cristiano Ronaldon jälkeen? A. LeBron James. B. John Lamb. C. Lionel Messi. Jordan! John Lamb. Häh? Lamb. Ei väärin. Go far. Jos on se. Lukitaanko vastaus B? Kyllä. Vastaus on oikein. Sanoit sä, että joo, se on oikein äsken. Sanoin. Mut sit sä sanoit, joo, se valitsee sitä. Niin. Kysy, että lukitaanko vastaus. Äijä kysy! Vittu äijä! Pate, mikä kategoria? Mikä on maailman suurin kaupunki väkiluvultaan? A. New York. B. Shanghai. C. Tokio. Shanghai. Lukitaanko vastaus? Vastaus on väärin. En mä tiedä. Se on Tokio. Okei, Arttin, mikä kategoria? Historiaa. Minä vuonna John F. Kennedy murhattiin? A. 1961. B. 1962. Vai C. 1963. 62. Lukitaanko vastaus? Joo. Väärin. Hei Jesse, 63. Jesse, toi on niin hyvä, haluatko sä maistaa? Jesse, En halua. oot sä varma? Ai bro, Rosu, mikä kategoria? Mikä maa voitti ensimmäiset jalkapallon MM-kisat? A. Brasilia. B. Saksa. C. Uruguay. Vastaus on oikein. Pate, mikä kategoria? Selviiks tää äijä? Bro, kys. Minkä kategoria voit? Urheilu. Sä juo vettä. Missä kaupungissa mäkihyppääjä Matti Nykänen syntyi? Mä ite joka päivä mä syön näitä, niin ei lightweight. Jyväskylä. Ai oot. Tampere. C. Siellä on muutenkin jo näyttöpassi. Sä halusit vaikea. Bro, kysy! Vastaa. Bro, meinti Oulu! Vastaus on väärin. Se on sun Jyväskylä. Artti, mikä urheilu? Maantieto. Onko kysy? Maantieto, veli. Kysy. Mistä maasta koala eläin on kotoisin? Australia, Nopeammin. Yhdysvallat vai Intia? Australia. Oletko sä varma? Joo. Oletko sä varma? Joo. Se on oikein. Joo! Rosu, mikä? Veli, mennään mitä vittu? Ota alas se syödä, alas se syödä. Ei kysy. Ei, kyllä ei oo syö vittu. Can you eat pussy like that? Miten koripalloilija Kobe Bryant kuoli? Helikopteri, vai kiinnostaa helikopteri. Näin onnettomuus. Urheilukysymyksestä käytetään. Älä jaksa, mitä? Joo. Bro, antakaa mulle paperi, bro. Maantieto. Antakaa mulle paperi, bro. Joku Okei. backstage, joku Mikä on maailman myrkytys eläin? A. Pallokala. B. Kuningaskoobra. C. Kultanuoli. B. Tää ei sipsi tekee vittu. Kuningaskoobra. Lukitaanko vastaus? Bro, B. Vastaus on väärin. Mä ite joka päivä mä syön näitä, niin ei lightweight. Artti, mikä kategoria? Maantieto uudestaan. Ohi. Missä maassa sijaitsee tulivuori Krakatau? A. Indonesia. B. Japani. C. Thaimaa. Indonesia. Lukitaanko vastaus? Se on oikein. Rosu. Kaikki urheilukysymykset. Nyt. Minä vuonna räppäri Nate Dogg kuoli? A. 2005. Hei, B. 2008. C. 2011. 2011. Vastaus on oikein. Yes! Spesiaali. Pate, haluatko spesiaali kysyä? Minkä arvosin? Tää liittyy maatietoon. Menti. Missä on oma? Shoutout Huuga. Mikä on Suomen kansalliskala? A. Ahven. B. Lohi. C. Hauki. Sama auttaa. Ahve. Ne babue! Erikois. Okei. Mikä merkitys kakkosnelosella on? A. Vittu, kakkosnelä! A. Puutavara. B. Huumausaine. C. Kissanrotu. Puutavara. Lukitaanko vastaus? Joo. Se on oikein. Haluatko Rosukin spessu? Okei. Te ootte chillannut näin hyvin. Mä en tajunnut, että on näin hyvä. Mitä vittu? Eikö sekunti mennyt jo? Mikä on geisha kuula? Ne huukot A. Suklaa. kysymykset oli B. 10 Lantion pohjalihastojen treenaamiseen tarkoitettu lelu. Vai C. Tuossa on räkkäys. Suklaa. Vastaus on väärin. Geisha kuula ei ole suklaa.
kysymyksen. Mikä on maailman kuumimmaksi palkittu artisti? A. Elvis. B. Lady Gaga. C. Pop Smoke. Bro, come on! Ben, missä on? Ai Lady Gaga. Ja Lukitaanko vastaus? Elvis. Kumpi lukitaan? Elvis. Kumpi lukitaan? Elvis. Vastaus on oikein. Hei, shout out Hugo Boss! Okei. Kolme. Mikä on korkein hyppy keppihevosella? A. Vittu sä oot ämmä-äijä, mitä vittu toi? 3,27 metriä, B. 2,47 metriä vai C. 2,2. Vilmo, auta mua, sä tiedät! Ei mitään, mä oon hyppinyt vaan A, B oikein. vai C? Sano uudestaan! A vai B? B! Lukitaanko vastaus? Se on oikein. Hyvä. 1, Messukysymys loppu. Historia. Okei, historia. Mihin valtamereen Titanic upposi? A. Itämereen, B. Atlantin valtamereen, C. Tyyneenmereen. Lukitaanko vastaus? Oikein. Pate, mikä kategoria? They give him that hawk spit on that thing. Tässä on mihin kaupunkiin päädyt Kööpenhaminasta Juutirauhan siltaa pitkin? A. Göteborg. B. Stockholm. C. Kööpenhamini. Kööpenhamini. Venä. Mistä se lähti? Tanskasta lähtee silta, menee Ruotsiin. Mihin kaupungista päin? Göteborg, Malmö vai Jönköping? Mieti vähän järjellä. Malmö. Lukitaanko vastaus? Ei, Malmö on tää gettopaikka. Anna olla. C, mistä se tarkoitti? Lukitaanko vastaus? Ei, A. Göteborg. Joo. Lukitaanko se? Joo. Vastaus on väärin. Malmö on getto, mutta se on kuitenkin lähellä Tanskaa. Okei, mikä kategoria? Historia. Historia, alright. Mikä tauti kulki myös nimellä musta surma? A. Isorokko, B. Espanjan tauti, C. Rutto. Rutto. Se on oikein. Se tuli kuin apteekin yllä. Historia. Okei. Mihin kaupunkiin 9/11 tehtiin? A. New York. Helvetti. Yes. Mitä kysymyksiä jäljellä? Ei ole enää paljon. Veli, onko se enää tuista? Tuntuuko? Musiikista vielä muutama kysymys. Oikein mennään Lussi. Kuka artisti voitti eniten palkintoja Emma Kaasassa vuonna 2020? Getto A. Getto. Se on gettomassa! B. Seksmein vai C. Käärin? Gettomassa! Joo, se on väärin. Kääriä vai Pittuolais. Artti, taas on viimeinen kysymys. Musiikki. Okei, Ei Venä, oi, onks mun historia vielä? ne on kaikki käyty. Vittu, maantieto. Nekin on käyty. Musiikki on Urheilu. Nekin on käyty. Musiikki. Mä oon yksi väärin. Mä oon him. Kuka fiittaa Elastisen Minä, koko yön nimisessä kappaleessa? A. Snoop Dogg. Snoop Dogg. B. Jay-Z. Snoop Dogg. Se oli oikein. Musiikki minä vielä yksi. Se on mun vuoro. Kaverissa. Musiikki. Kuka haluaa viimeisen kysymyksen? Ei, tuu kopeasti. Anna paperi, saksa, uudessa, kivisaks, paperi, saksa, kivisaks, paperi. Mistä... Okei, ootko valmis? Sano! Mistä räppäri 6ix9ine tuomittiin vuonna 2018? A. Lapsen hyväksikäytöstä. Oh. B. Huumeiden myymisestä. C. Ampuma-aseen rikoksesta. Se on tehnyt noin kaikki. Missä Sitä ei vaan todistettu mistään noista. Ei, sanotaan se lapsikeissi. Lukitaanko vastaan? Kyllä. Se on oikein. Lapsikeissi oli oikein. Se oli se. Kaikki vaan yksi väärin. Hei, mut shout out kaikille, jotka tuli tänne. Isot kiitokset. Ja Shout out Rambo. shout out Rambo, Big Man we outside. Shout out Henkka, Roni, Eppu, kaikki. Ja Oliver Gattuso. yes. Nutella, Barella. Ja We out, kiitos. nähdään seuraavassa videossa. Peace out. Nähdään. Oli ihan